Niin, hyvää päivää vaan minunkin puolesta, Harri Auloskari Uudenmaan ELY-keskuksesta. Ja tosiaan nyt tässä ollaan kuultu enemmän tätä ja hyvinkin tätä taustotusta näihin, että minkälaista on, niin kuin, mikä on historia, mikä on tätä päivää. Ja nyt mennään sitten enemmän tämän kohteen kautta tämmöiseen toteutukseen ja tarkemmin tutkittuun tuloksiin, mitä sitten sieltä on saatu. Eli Rito-Pekken Sipoossa, joka tosiaan meillä on huomenna sitten käyntikohteena. Ja tämän kohteen tausta on se, että tässä silloisen ympäristöhallinnon aikana 2009 siis, niin käynnistettiin rahahanketta, tai se käynnisti vähän aikaisemmin, mutta kuitenkin tähän rahahankkeeseen liittyen, eli ravinnehuuhtoumien hallintahankkeeseen haettiin sitten yhtenä osa-alueena sellaista kohdetta, jossa päästäisiin tätä kaksitasoista poikkileikkausta testaamaan ja saataisiin sitä käytännön kokemusta, niin kuin äskeisessä kysymyksessäkin tuli jo puheeksi, että onko niin kuin näyttöjä näistä, niin ilman muuta näitähän tarvitaan, että on sitä konkretiaa niiden sanojen tueksi. Ja tässä etsittiin nyt sitten sellaista kohdetta silloin, mikä tietysti kuuluu kulkea tuolla maatalousvaltaisella alueella. Valuma-alue olisi niin kuin valtaosa maatalousaluetta. Ja purokokoluokan tai vähän pienempää uomaa. Ja sitten vielä olisi niin, että sillä olisi jonkunlaista tämmöistä yleistettävyyttä tuon maaperän kaltevuuden osalta. Eli siis näihin peruskuivatuskohteisiin niin kuin yleisesti ottaen. Ainahan ne on yksilöllisiä, niin kuin hyvin tiedetään, mutta ongelmat on tietyllä tavalla yksilöllisiä, mutta kuitenkin ne perusajatukset sieltä taustalta monesti löytyy. Vesi nousee pellolle ja aiheuttaa tähän peruskuivatuksen ongelmia ja saadaan tätä kautta kyllä sitten yleistettävyyttä. Tässä vaiheessa sitten haluttiin käynnistää myös tutkimusyhteistyö Aalto-yliopiston ja Vantaanjoen ja Helsingin seudun vesiensuojeluyhdistyksen kanssa. Tietysti Syke oli myös tässä jo niin kuin mukana tässä hankkeessa, mutta se oli sillä taustalla enemmän ja tietysti tämän niin kuin lähtötietojen ja suunnittelun apuvälineiden kehittämisessä ollut mukana voimakkaasti tietysti Suomen maassa, niin näitä haluttiin sitten testata käytännössä ja tutkia myös niin, että saadaan sitä näyttöä. Hanke käynnistyi maastomittauksella ja suunnittelulla 2009 ja siinä varsinaisen mitoitussuunnitelman sitten teki ympäristötekniikan insinööritoimisto Jamiaho ja tällä kokoonpanolla lähdettiin sitten suunnittelemaan, mutta ennen kaikkea tässä täytyy korostaa nyt, minkä takia sitten valittiin tuo Rito-Pekkeen kohteeksi, oli se, että tässä sen lisäksi, että kohde oli hyvin edustava, niin täällä oli maanomistusolosuhteet erittäin erinomaiset, eli itse asiassa aloite tuli sitten loppupeleissä sieltä maanomistajien taholta, että heillä oli tarve ja he halusivat lähteä sitten kokeilemaan tätä ja tästä löydettiin hyvä yhteistyöpohja. No, tälle hankkeelle asetettiin varsin suuria tavoitteita. Eli tietysti tämä perustavoitehan pitää olla se niiden tulvahaittojen vähentäminen. Se nyt on ihan selvä asia, sen peruskuivatustilan parantaminen ja tulvahaittojen vähentäminen. Täällä oli erityisesti se ongelma sitten Rito-Pekkenillä, että ei niinkään ehkä ne kevät ja syys, mutta siellä oli kasvillisuutta paljon uomassa kesäaikana, kasvukauden aikaa. Uoma oli tukkonen ja kasvukauden aikaiset pienemmätkin sateet jo riitti siihen, että nosti veden pellolle. Ja tämä oli se erityinen ongelma tietysti siellä, joka on ehkä se kaikkein haitallisin kuitenkin sitten siinä vaiheessa, kun vilja on jo kasvamassa. No, uoman kunnostustarpeen väheneminen oli toinen tavoite. Eli siitäkin se on just asioita kanssa, mitä haluttiin lähteä tämän hankkeen kautta tutkimaan tarkemmin, että pystytäänkö sillä vaikuttamaan siihen, koska oletusarvothan on näin, että kun tehdään riittävän hyvin työ siellä, niin voidaan pidentää sitä sykliä, jolloin uudelleen tarvitsee uomaa lähteä perkaamaan. Ja se on tietysti just se yksi motivointiosa, että millä tavalla näitä hankkeita voidaan päästä toteuttamaan. Ja tätä haluttiin, että on tavoitteena. Sitten mennään aina vaan niin kuin tällaisiin suurempiin tavoitteisiin, eli tämän alapuoliseen vesistöön sinne virtaavan veden laadun paraneminen.
Eli ollaan jo aika isojen kysymysten ääressä, että jos pystytään toimenpiteellä tekemään myös näkyvää muutosta siellä alapuolisessa vesistössä. Sitten tämä uoman ja sen ympäristön eliöstön elinolosuhteiden paraneminen, niin se on tietysti oli tärkeä tavoite ilman muuta. Nämä viherkäytäväasiat, mutta myös tämä nimenomaan kalastoasiat. Ja tällä alueella nimenomaan oli sitten tämä Sipoonjoen meritaimenkanta sitten, joka oli se erityinen tarkkailukohde. Ja tämä maisemakuvan monipuolistuminen, mikä näissä aikaisemmissa esityksissä on tuossa jo otettu esille, se on ilman muuta. Nämä on aina tietysti katsojan silmässä nämä maisemakuva-asiat ja tämän tyyppiset arvot, mutta nähdään, että näillä yleisesti ottaen on kyllä sitä parantavaa vaikutusta. Kohteeksi tosiaan valittiin sitten tämä Sipoon alueella virtaava Ritobecken, ja vesistö on siis niin, että laskee, oikeastaan näyttää hiirellä, näkyy tuonne videoyhteyksienkin päähän. Elikkä, no niin, heräsi hiiri. Elikkä virtaussuunta tänne päin, eli tämä alue oli nyt sitä työaluetta, laskee täältä Byäbecken nimiseen uomaan ja siitä Sipoonjokeen ja siitä alas mereen. Ja tästä nyt näkyy sitten se tutkitun alueen pituus, varsinainen kaivualue ulottu tämän rummulta ylävirtaan päin tänne noin vajaan 900 metrin päähän näille paikkeille. Ja tässä oli 3 maanomistajaa eri puolilla, eli tässä 3 maanomistajan kanssa sitten käytiin ne maanomistajakeskustelut, ja niin kuin sanottua tuossa äsken, niin he olivat hyvin aloitteellisia tässä asiassa ja myötämielisiä sitten toimenpiteille, mutta tietysti heilläkin oli ne omat reunaehtonsa, miten se hanke pitää heidän puoleltaan toteuttaa. Siinä ei mitään ohitusyhteisöä? Joo, nämä 3 maanomistajaa, joo. Ja tästä ilmakuvasta nyt näkee sitten vähän sitä, tämä on siis tilanne ennen kuin virtaussuunta niin, että täältä se laskee tänne, ja äsken mainittu rumpu, josta ylävirtaan lähetti, niin on tässä, ja heti siitä alapuolelta alkaa sitten luonnonsuojelualueet ja tämä Sipoonkorven puisto. Ja tietysti sitten nämä toimenpiteet, mitä tällä alueella tehtiin, niin täytyy aika tarkkaan huomioida, että miten ne voidaan ne tehdä toimenpiteet niin, ettei aiheuteta sitä haittaa sinne alapuoliseen uomaan. Ja pystyttäisiin jopa vähentämään niitä haittoja. Ja samalla myös tämä uoma, tämä koko Sipoonjoki sivuuominen kuuluu Naturaan. Ja nämä arvot, millä perusteella se on Naturaan valittu, niin nämäkin täytyy sitten ottaa tarkkaan huomioon. Eli siellä oli taimen ja se puro, puromainen luonnontilaisen kaltainen tai luonnontilainen puroympäristö. Niin ne oli ne seikat, jotka tässä huomioitiin. No, tässä on sitten, mennään sinne tarkemmin sitten siihen suunnitteluun ja minkälaisia reunaehtoja annettiin mitoitussuunnitelman tekoon konsultille. Eli tavoitteet, kun oli asetettu, niitä tarkennettiin sitten niin, että haluttiin, että ensinnäkin, että uoman kaivu tehdään vain toispuoleisena kaivuna, ei kaiveta molempia reunoja auki. Ja nimenomaan siis niin, että tässä on koko pohjanahan on se, että tuo nykyisen uoman pohja ja leveys jätetään ennalleen. Ja tällä tulvatasanteella tehdään se tila niille tulvavirtaamille ja rankkasateiden aikana tuleville virtaamille. Saadaan pysymään se vesi siellä uoman sisäpuolella. Kuivatussyvyyttä ei ollut tarkoitus lisätä. Täällä on aika laakeita tämä Laakson pohja-alue. Siinä ei ollut sellaisia varsinaisia tarpeita, niin kuin sanoin, niin kuivatus itsessään oli sinällään ihan ok, kuivatussyvyys, mutta se tukkosuus ja veden nouseminen silloin, kun 30 milliä jo riitti nostamaan, että kun tuli sadetta siis vuorokaudessa 30 milliä, se riitti nostaa ne vedet jo tosi laajallekin alueelle siellä peltoalueella. Ja sen takia tämmöisiä olosuhteita toistuu aika usein kasvukauden aikana. Ja sitten yksi ehto oli se, että keskivirtaamalla, niin silloin kun vettä oli keskivirtaaman verran suurin piirtein, silloin se virtauksen tulee pysyä siellä vanhassa uomassa. Eli saadaan varmistettua se, että siellä se vesisyvyys ja se
vesimäärä, se ympäristö säilyy sellaisen kaltaisena kuin se oli ennen noita toimenpiteitä. Ja taas sitten niin, että keskivirtaamalla, suurimmilla virtaamalla tietysti, niin se leviää ja nousee sinne tulvatasanteelle. Eli se tasot määritettiin sen mukaisesti. Tietysti sen tulvan keston ja toistuvuutta myös haluttiin keväällä, syksyllä, talvella, milloin sitten tuleekaan. Että tilavuus on semmoinen, että sillä pystytään leikkaamaan sitä tulvan kestoa. Ja tämmöinen kustannustekijäkysymys myös, että rumpuihin ei kosketa. Niiden mitoitus oli ihan riittävä ja todettiin, että jotta ylimääräisiä kustannuksia ei tässä tapauksessa nyt tästä aiheudu, niin niihin ei tehdä muutoksia. Sitten yksi tällainen, ei mitenkään sinällään uusi ajatus, mutta se, että tietysti mitoitusperusteena on käytetty useimmiten tätä kerran 20 vuodessa toistuvan tulvan poistamista, eli pyritään siihen, että se mitoitus olisi sitä luokkaa. Täällä otettiin nyt vähän erilainen näkökulma, tietysti tässä oli nämä taustatkin vähän toisenlaiset, mutta pyrittiin siihen, että mitoitus on sen kerran 10 vuodessa toistuvan tulvan poistaminen tai pienentäminen. Eli sallittiin se mahdollisuus, että siellä vesi nousee, mutta se aika, jonka se vesi on sitten tulvan takia osittain siellä peltoalueella, niin jos on reilumpia tulvia, niin sallittiin se pienempi aika sinne ja ei lähdetty sitä tosiaan kokonaan kaivamaan auki. Tierummun alapuolinen alue, niin kuin sanottua, oli suojelualue, että sinne ei voitu ulottaa edes kaivutöitä, niitä ei ollut mahdollista sinne esittää. Siellä oli kaatunutta puustoa, uomaan kaatunutta puustoa ja sellaista raivaustarvetta selvästi, mutta sekin tehtiin hyvin tarkkaan suunnitellen niin, että mikä on tarpeellista, vain sellaista virtausta haittaava puuaine sieltä otettiin pois. Se on tosiaan taas sitten kuitenkin se eliöstön kannalta olennaista, että ei kaikkea poisteta. Ja tässä oikeastaan sitten, mikä oli tuo maanomistajaneuvottelun tulos silloin alun alkaen, oli tämä, että keskimäärin noin 3 metriä siitä peltopinta-alasta on käytettävissä. Sen verran heille tulee häviöä siitä, että saadaan tämä tila tälle tulvatasanteelle. Niin kuin kuvasta nähtiin, niin aikaisempi tilanne oli se, että tuli aika lailla uoman reunaa viljelty molemmin puolin, jotta sitä leveyttä saadaan sinne tehtyä, niin se vaatii väkisinkin sen pellosta sitä tilaa ja sitten vaan se tila piti neuvotella, että paljonko sitä voidaan ottaa ja mitkä olisi suurin piirtein menetykset. No, tässä oli keskimäärin vuotta kohden nyt näille 3 maanomistajalle puhuttiin 300 eurosta, alle 400 eurosta kuitenkin per vuosi se kokonaismenetys, tukimenetys, joka tästä peltopinta-alasta nyt aiheutui. Ja sitä kautta taas sitten, kun sitä vertaa siihen hyötyyn, niin ettei tulekaan vesi joka kesä pellolle, niin tämän yhteenlaskun tekeminen ei ollut hirveän vaikeaa. Oltiin aika yksimielisiä siitä, että tämä on varsin hyvä kompensaatio sille. Tässä näkyy nyt sitten vähän mitoituksen laskentaa, siis sitä taustaa siihen, Hekrasin kanssa tehtyä taustaa. Olennaista siis on se, että tässä tämä ylempi sininen vedenpinta oli se mittausten mukainen vedenpintataso tai laskennan mukainen vedenpintataso, ja pyrittiin tulvilla ja vesimäärien lisääntyessä nimenomaan tähän väliin vaikuttamaan, että saadaan tiputettua niin, että valtaosa alueesta pysyy ihan tätä alinta osaa lukuun ottamatta sitten, niin vähän reilummillakin virtaamilla pysyy kuivana, että vesi pysyy siis uomassa. Ja sitten kun mennään keskivirtaamaan, vaikutukset pienenee, ja alivirtaamalla vaikutuksia ei tietenkään olekaan sitten, kun se vesi jatkaa edelleen kulkemistaan siinä entisessä uomassa, eli muutokset on 0 silloin. Eli pyritään tietenkin siihen yksinkertaistettuna, että tulvavirtaamilla ja keskivirtaamalla, suuremmilla virtaamilla se hyöty saadaan sieltä irti, mutta ei mennä vaikuttamaan sitten, tehdä haitallisia muutoksia sitten siihen alivesitilanteeseen. Se toteutettiin tuo talvityönä helmikuussa 2010 ja se kesti noin 2 viikkoa. Sen kaivualueen mitta oli 820 metriä ja kaivumassoja oli noin 2500 kuutio. Eli siis tuolla matkalla puhutaan varsin maltillisesta määrästä kuitenkin kaivumassoja, jos siellä ajatellaan kuitenkin, siellä oli semmoinen
isoimmillaan se tulvatasanteen leveys 5-6 metriä, niin tämmöisellä alavalla alueella tietysti tarvittiin sitä tilaa vähän siellä ihan alavimmilla kohdilla enemmän, mutta kaivumassat oli silti varsin maltillisia tämän mittaiselle alueelle. Sitten syksyllä 2010, kun nostettiin siis ensin kaivumassat silloin talvella siihen uoman reunalle ja sen jälkeen sitten syksyllä oli vähän kuivahtanut ja vilja oli puitu, niin sen jälkeen päästiin sitten varsinaiset levitykset tekemään. Tämän hankkeen kokonaiskustannusarvio, siis suunnitteluineen alvin ollena 15 000 euroa, ja siinä se jopa alitettiin. Eli tämä on niitä asioita taas, jotka niin kuin tästä saadaan sitten aika tarkkaankin laskettua. Se, että jos nyt kustannuksia käytetään perusteena siihen, että tämä luonnonmukainen kunnossapito tai luonnonmukainen peruskuivutustoiminta olisi kalliimpaa merkittävästi kuin se peruskaivu, niin se, niin kuin millä tavalla on totuttu tekemään, niin siihen ei kyllä ihan suoria perusteita löydy. Että tästä nyt laskettiin jo vähän sitä, että jos tämä sama kaveri olisi nyt, joka meillä teki, osaava kaivinkoneyrittäjä, jos tämä olisi tehnyt sen saman tarpeen sinne ja samat vaikutukset sillä perinteisellä tyylillä, niin kustannukset olisi ollut suurin piirtein sama. Siinä jos oikeastaan samat toimenpiteet tarvitaan, mutta se on enemmän sen urakoitsijan kannalta tai sitten sen, kuka sen toteuttaa, niin sen ajatuksen omaksuminen on ehkä se isompi asia kuin se, että niillä nyt niin kuin se kustannusvaikutus on käytännössä mitätön hyvin tehtynä. Mutta niin kuin tässä tuli jo puhetta, niin sitten nämä kunnossapito- ja raivausasiat ja tämän tyyppiset jatkotoimenpideasiat, niin niissä aina tulee sitten näitä vertailuja, ja suunnittelukustannus on tämmöisessähän on aina kertaluonteinen investointi, mutta nämä on niitä asioita, jotka sitten on niin kuin olennaisia myös, mutta niin kuin isossa kuvassa tämä kustannusvertailu on kuitenkin tämän tyyppistä. Tässä mennään sitten, kevennetään tekstistä välillä kuviin, eli mennään tuon hankkeen toteutusvaiheeseen. Tehtiin siis talvityönä, niin kuin tästä puhkipalaneesta kuvasta näkee tuolta vähän, kuitenkin lumenmäärä oli aika valtava, siellä tehtiin aika paljonkin lumitöitä ensin että päästiin varsinaisesti niin kuin asian äärelle. Luiskakaltevuudet otettiin niin loivana kuin se meille varattu tila siinä oli, eli ensin täällä reunassa kulkee siis se vanha uoma, nyt tässä tulvatasanteelle jo nousi vesi, koska jouduttiin nyt sitten, ei oltaisi haluttu lähteä toimimaan niinpä, että tullaan ylhäältä alaspäin, ettei sitä jää ja lumi pakkaudu tuonne alapuolelle ja aiheuta sitä veden nostamista, että joutuu vähän enemmän veden kanssa läträämään, mutta joka tapauksessa niin tästä tänne tämä väli kokonaan on sitä tulvatasannetta ja sitten se tilan sallima luiskakaltevuus siihen saatiin kohtuuloivaksi. Ja siellä tehtiin niin, että ensin oli tietysti paalutettu toi 20 metrin välein tuo uomanvarsi ja sille joka paalulle merkattu sitten se, että mikä me laskettu se tulvatasanteen korko, mihin pyritään, ja paalun päähän mitattu tuotu korko joka paalulle, jotta koneella oli helppo. Koneessa oli siis myös niin kuin laserlaitteisto, eli päästiin mittaa sitten ja katsoa sentilleen tarkalleen, että kuski tiesi, missä kauha kulkee, niin päästiin sitten siihen haluttuun tulvatasannetasoon, ja sen takia lähtötilanteessa nyt sitten vielä tarkistettiin vielä varmuuden vuoksi laserin kanssa, että ollaan sitten oikeilla lukemilla. Ja sitten alettiin se toimenpiteiden tekoon. Tuossa näkyy sitä lumitöiden tekoa. Tosiaan 70 senttiä. Just kun saatiin koneet paikalle, niin puski oikein rajusti lunta ja yritettiin, että tehdään traktorilla ensin vähän niitä pohjia sinne, että päästäisiin ajaa lumet sillä pois, mutta se nyt ei vaan oikein onnistunut enää sen lumen määrän takia, niin tehtiin vähän kalliimmalla kalustolla vielä lumitöitäkin, mutta pääasia, että saatiin lumet syrjään ja pikkusen pinta kopsahtaa sitten kuuraan siitä, että se kantaa kivasti koneet eikä tule jälkiä ja painumia sen takia. Siinä näkyy sitä paalutusta ja karkeasti aina päivän tarpeet mitattiin, vielä linjattiin ja katsottiin, että päästään oikeilla linjoilla etenee. Tästä sen takia kuvaan näin, tässä näkyy nyt sitten molemminpuolista kaivua, eli se
tavoite nimenomaan tehdään vain toisella puolelta. Se ei tarkoita sitä, etteikö sitä puolta voi vaihtaa välillä. Tässä tapauksessa tehtiin nimenomaan näillä vähän reilummin mutkittelevilla osuuksilla niin, että otettiin sitä tulvatasannetta aina sille puolelle, että nyt kun se alivesiuoma oli huomattavasti mutkittelevampi, mutta laitettiin loivempi käytävä sille tulvavirtaamaan aikaiselle vedelle, eli otettiin sieltä aina vähän sisäpuolelta ja taas kurvin sisäpuolelta sitä tulvatasannetilaa, jolloin siinä tulvavirtaamalla sille vedelle on pikkusen suorempi reitti. Ja tietysti sitten maisemallistikin sopi tuossa paikassa siihen kohteeseen, mutta silläkin saa sitten elävöitettyä, että se ei ole niin kaavamaisen näköinen, jos se on mahdollista. Tuossa sitä näkyy tosiaan sitä, että alaspäin tultaessa se pientä panttausta tulee väkisin sitten tuon lumen ja jään kanssa talvella tehdessä. Mutta se, että kun oli tosiaan laitteisto nykyaikainen, niin kuski tiesi kauhan kyllä kulkukorkeuden tarkalleen ja pystyi sitten tulemaan koko ajan sen tulvatasanteen kanssa sitten juustohöylällä tuolta sitten alavirtaan päin. Ja niin kuin tästä nyt näkyy, sitten näissä, missä otettiin vähän leveämpää jo tulvatasannetta, niin massakasat on siinä tietysti vierellä, mutta ne saatiin aika lailla tosiaan pysyä hyvin siinä reuna-alueella. Tuolla ei ollut juurikaan isoa vaikutusta siihen kesän viljelytilanteeseen ja pystyi viljelijä hoitaa kohtuu helposti sen oman hommansa sen kesän aikana. Tuossa sitten mennään tilanteeseen heti sen helmikuusta toteutuksen jälkeisestä ajankohdasta. Siinä ollaan huhtikuun alussa, niin kuin moni hyvin tietää, niin olipa se pääsiäinen mihin aikaan vuodesta tahansa, niin aina silloin se on pääsiäisenä se tulva. Ja silloin se yleensä virtaamaan huiput tahtoo tulla. No, heti voi sanoa, että tänä pääsiäisenä näin ei käynyt, mutta enemmän sääntö kuin poikkeus tuntuu olevan, että se on se pääsiäinen aina. Ja se näkyy tässä viranomaispuolella sitten, että näihin tulvatilanteisiin varautumisessa, niin silloin näitä varallaolotarpeita on juuri kun pitäisi olla lomalla, mutta se on vaan tätä elämää. Mutta tämä on tosiaan tilanne, jossa oltiin silloin huhtikuussa. Massat oli siellä reunalla. Tämä on kaikkein tosiaan rajummat massat tällä alueella. Mutta niin kuin nähdään, niin se kaivualueen reuna on edelleen vielä näkyvissä. Tuo yläreuna kuivillaan. Mentiin siitä pari viikkoa eteenpäin. Vedet lähti laskemaan pikkuhiljaa. Ei käynyt kertaakaan sen aikana tuolla pellon puolella. Ja tässä tapauksessa nyt siis puhuttiin 2010 huhtikuussa, kun oli justiin se 70 senttiä lunta, tuli vielä siinä loppuvaiheessa, ja vielä senkin jälkeen sato oli varsin runsasluminen talvi, ja silti pysyttiin vielä niilläkin sulamismäärillä, niin pysyttiin vesiarvoilla, niin pysyttiin vielä tuolla uomassa, eli ylitettiin se kerran 10 vuodessa toistuva tulvavirtaama. Mutta olennaista tietysti on se, että siinä laskennassa on jo otettu huomioon silloin se kasvillisuuden vaikutus, se minkälainen karkeuskerroin sinne halutaan, minkälainen sillä sallitaan, että se vielä pysyy siellä uomassa. Eli ei puhuta paljasta uomasta ja paljaan uoman kerran 10 vuodessa toistuvan virtaamatilanteen kestämisestä, vaan niin kuin sellainen, että missä on jo sallittu se kasvillisuuden määrä tietynlainen. Vesi lähti laskemaan ja pysyi nätisti uomassa. Ja se, miksi tästä tilanteesta heti haluaa näyttää kuvan, on se, että nyt kun se uoma oli sinne kaivettu, vaikka sitä veteen tehtiin, niin hyvillä menetelmillä se tasanne on siellä pysynyt, on muodossaan, ja kun se on mitoitukseltaan kohdillaan, tietysti tämä on maaperäkysymys aina, ja paikat vaihtelee, mutta todisteena vaan siitä, että saatiin se tulvatasanne pysymään niin, ettei se lähtenyt syöpymään tai liikkumaan heti sen kaivun jälkeisenä aikana. Eli nämä heti kaivun jälkeen tapahtuvat kiintoainekulkeutumat, sen irtonaisen kiintoaineen kulkeutuminen tuonne alavirtaan, niin nehän ne monesti aiheuttaa ne isoimmat liettymät sinne alapuolelle, ja niitä halutaan välttää. Ja tässä alueella erityisesti vielä, kun oli tätä suojelualuetta alapuolella, niin tätä hetkeä seurattiin hyvin tarkasti, ja siellä oli koko ajan mittarit myös tuolla sitten käytössä, jota Aalto-yliopisto ja Vantaa
ja Helsingin seudun vesiensuojeluyhdistyksen väki seurasi ja pystyttiin sitten todentamaan näitä vaikutuksia, että minkälaisia kiintoainemääriä tästä nyt sitten on kulkeutunut ja tuloksista hetken päästä lisää. Tuossa näkyy nyt sitten syksyä sitten Västilän Kaisan kuva, jossa tästä samasta paikasta Kaisan koeala oli nimenomaan tätä tulvatasannealuetta siitä tuonne ylävirtaan päin. Hän teki siinä kasvillisuuskokeita erilaisilla kasveilla ja niiden eri kasvien tätä kiintoaineen pidätyskykyä tutki muun muassa, mutta hyvin laajalti muutenkin ja niistä kohta vähän lisää. Mutta siellä sitten näkyy tämä justiinsa, että eroteltiin vaan, siellä oli savea aika vähän, tuossa saatiin sillä tavalla niin kuin melkein pintamaita, voi sanoa, että leviteltiin tuonne, ei nyt ihan pelkästään, mutta että sitten vähän helpompaa levitettävää kuitenkin pellolle. Nämäkin on niitä asioita, mitkä pitää aina sitten vaan jo miettiä etukäteen, että mihin voi levittää ja minkälaista maa-ainesta sieltä löytyy, että se on pellolle levitettävää, sitä kelvollista siihen. Ja tällä pystyttiin sitten levittämään ne sellaisille alueille, missä osittain oli tullut painumia tai oli sellaisia hankalampia paikkoja, niin niitähän sitten katsottiin tarkemmin sen mukaan, että maanomistajien kanssa yhdessä sitten, että mihin ne laitetaan. Tuossa nyt näkyy vähän ennen jälkeen kuvia, niin kuin vaan vielä vertailun vuoksi, että tuosta ennen kuvista pystyy hyvin ymmärtämään se, että noita vesimääriä, mitä tuossa silloin jo niin kuin tulvia lähdettyä laskuun, niin jos yrittää mahduttaa tonne ennen uomaan, niin siellä ei kummosta sadetta tosiaan tarvinnut, kun se nosti sitten nopeasti tänne laaksoon tämän veden. Sitten mä näytän tuosta muutaman kuvan. Mä en lähde edes näitä nyt niin tarkasti, koska nämä on lainattuja kuvia Kaisa Västilältä ja näistä löytyy erittäin hyvät julkaisut, mutta yritän muutamalla sanalla tälleen ei-tutkija näkökulmasta, kun en ole tutkija, niin vähän kertoo maalaiskielellä, että mitä se tutkimustulokset antoi ymmärtää. Eli tuosta tutkimusalueesta, joka noissa kuvissa näkyy tämä ensimmäinen 200 metriä tästä rummulta ylöspäin, siinä tosiaan oli hyvin tarkkaan sitten seurattiin noita erilaisia sedimenttiprosesseja, miten se uoma käyttäytyy, minkä sen tulvatasanteen merkitys siellä on. Ja olennaista oli se, että hallitsevana prosessina oli tuo nettokasautuminen, mikä on hyvä asia ja tavoitteellinenkin asia nyt tässä tapauksessa. Ja positiivista just tämä, että kiintoainetta kasautui tulvatasanteelle silloin, kun vettä oli reilusti ja nämä kiintoainepitoisuudet oli suuria, niin saatiin myös siinä tilanteessa sitä kasautumista tapahtumaan sinne tulvatasanteelle. Eli sillä saatiin sitä vedenlaatuvaikutusta näiden virtaaman huippujen aikana. Ja se on erittäinkin tärkeä asia nimenomaan sitten silloin, kun puhutaan sinne alapuoliseen vesistöön vaikutuksista, koska silloin, kun sitä kiintoainetta on runsaimmin liikenteessä, jos sitä pystytään siitä vielä leikkaamaan silloin sitä kiintoaineen kulkeumaa, niin ne on niin kuin kilomääräisesti suuria määriä, mihin pystytään vaikuttamaan. Ja sitten myös se, että taas seurannassa niin kuin silloin, kun havaittiin alhainen kiintoainepitoisuus noiden virtaamien laskuvaiheessa, niin se osoittaa taas sitten sen, että itse siitä kaivetusta uomasta ja sieltä se itse uoma-erosio oli vähäistä. Eli myös niin kuin mitoituksellisesti ja niin kuin niiltä halutuilta vaikutuksiltaan niin päästiin myös siihen, että siitä itse kaivutyöstä ei aiheudu sitten sellaisia haittoja. Että siinä pystyttiin todentamaan sitten just tämän valuma-alueelta tulevien vesien osalta, kun niitä tehtiin sitä seurantaa siinä myös yhtä lailla samaan aikaan, niin pystyttiin sitten todentamaan ja kohdentamaan niitä kiintoainekulkeumaa enemmän sitten, että suurin osa kiintoaineista on peräisin sieltä valuma-alueen puolelta, ei siitä itse uomasta erodoituvasta kiintoaineesta. Tässä on nimenomaan nyt, mitkä tässä aineistossa siis on, niin näissä puhutaan nyt siitä ensimmäisestä 2 vuodesta. Niin kuin Jukka mainitsikin tuossa, niin tänä vuonna nyt sitten varsinaisesti tämä tutkimustyö tulee loppuun ja siitä tulee sitten Kaisalta lisää julkaisua ja aineistoa sitten, mutta tässä päästiin jo heti sen, mikä niin kuin
voi sanoa siinä mielessä on erittäin mielenkiintoista ja tärkeää just tämä heti kaivun jälkeinen aika. Eli silloin kun pinnat on paljaana, mitä sieltä lähtee ja miten niihin asioihin voidaan vaikuttaa, että ne saataisiin minimoitua ne haitat. Ja tämän 200 metrin pätkälle, tässä oli siis reilu 800 metriä sitä tulvatasannetta, mutta tämän 2 vuoden aikana tälle 200 metrin pätkälle, mitä tutkittiin, niin sinne kasaantui noin 6% siitä kulkeutuvasta kiintoaineesta kokonaismäärästä, joka siellä kulki. Eli puhutaan aika merkittävästä vaikutuksesta myös tällä tavalla. Ja kun otetaan huomioon vielä, että se on sitä savea ja silttiä, eli kuitenkin puhutaan aika hienojakoisista aineista, niin kiintoaineksista, niin niihin kun pystytään vaikuttamaan, niin ollaan jo mielenkiintoisten asioiden äärellä kuitenkin. Sitten nämä vaikutukset ravinteisiin, vedenlaatuun ja tämän fosforiprosesseihin, miten se kasautuminen vaikutti myös niihin, niin nämä on niitä asioita, joita siinä tutkimuksessa käydään sitten vielä tarkemminkin läpi. En edes osaa lähteä niitä purkaan niin tarkasti, että ne menisi oikein, mutta se, että niillä oli todella hyviä vaikutuksia sitten tämän vedenlaadun osalta. Miten sitten näitä tutkimustuloksia, miten ne voidaan viedä käytäntöön? Tämä on edelleen vielä Kaisan tutkimustuloksia ja johtopäätöksiä näistä asioista, jotka kyllä jaan tietenkin. Niin tämän kasvillisuuden aiheuttaman virtausvastuksen arvioiminen, niin tämä tutkimus antaa hyviä suuntaviivoja siihen, miten sitä voidaan niin kuin tarkentaa. Tämähän ei joka paikassa tietenkään tarpeellista. Ne niin sanotut ihan vakiot nyrkkisäännöt toimii pääsääntöisesti tietenkin, mutta silloin kun on sellaisia tarpeita, että tarvii katsoa sitä kasvillisuuden aiheuttamaa virtausvastusta tarkemmin, niin tämä antaa työkaluja siihen. Sitten tämä tulvan leviämisen mallintaminen eri vuoden aikana on olennainen osa sitä kasvillisuuden hallinta. Eli saadaan nimenomaan sen kasvillisuuden vaikutuksia tarkemmin tietoon, niin pystytään sitten ymmärtämään niitä prosesseja, jotka siellä tapahtuu, ja voidaan vaikuttaa sitäkin kautta sitten siihen mitoitukseen, virtausvastukseen ja tulvimiseen. Mikä tulee oikeastaan tuossa seuraavassa kohdassa, että myös tämä sedimenttiprosessien hallinta näiden kasvillisuuden ominaisuuksien avulla. Jos siihen pystytään vaikuttamaan, että on sellaisia mahdollisuuksia, että halutaan jollain tietyllä tyyppisellä kasvillisuudella esimerkiksi lähteä liikkeelle sitten tällä tulvatasanteella, annetaan kylvämällä millä muulla tahansa, niin tästä löytyy sitten paljon sitten ajatuksia ja ideoita taas sille puolelle, että miten niitä voi hyödyntää sitten eri kasveja sitten tässäkin asiassa. Tämä menee tietysti laajemminkin ihan sitten sinne sedimenttiprosessien ymmärtämiseen valuma-aluetasolla. Antaa sinnekin vähän työkaluja tai ajatuksia ja sitä kautta siis lopputuloksenahan olisi aina se, että toimenpiteet voidaan optimoida. Että se mikä on sitten vaan se tavoitetaso ja tarkkuustaso, mihinkä halutaan, mutta että tästä tämän tyyppisellä työllä on pystytty mahdollistamaan sitä, että siellä halutessaan päästään paljonkin syvemmälle vielä itse siihen prosessiin, jos halutaan niin johonkin kohteeseen miettiä asiat ihan perin juuri tarkemminkin, tai siihen sellaista tarvetta tulee. No tässä nimenomaan Kaisan tutkimuksen johtopäätöksistä, niin näiden eri kasvilajien tai sen kasvillisuuden virtausvastukset pystyttiin arvioimaan näillä menetelmillä ja sitä kautta se antaa myös näihin menetelmätasolle sitten sellaisia lisämahdollisuuksia, että voidaan sitten se puoli saada tarkemmin tietoon. Yksinkertaistettuna sanottuna nimenomaan näin, 2-tasovoima paransi veden laatua, vaikutukset kiintoaineeseen ja partikkelifosforiin. Eli pystyttiin saamaan niitä positiivisia vaikutuksia sillä sen tulvatasanteen tai ton tyyppisellä tulvatasanteella ja tuollaisella valuma-alueella. Ja tästä nyt sitten vielä täytyy sanoa justiin näihin kalastoon liittyen, niin ennen tätä kaivutyötä oli jo 2 vuotta mennyt, että tällä alapuolisella uomaosuudella tätä meritaimenen lisääntymisestä ei ollut ainakin 2 vuoteen, eli 3, ei ollut havaintoja kertaakaan.
Sitten tehtiin nämä toimenpiteet ja sen jälkeen joka syksyltä sähkökoekalastuksessa löytynyt taimenia sieltä nyt jopa vähän reilumminkin. Ja en edes yritä, siis mä olen joka paikassa halunnut korostaa, että en yritä sanoa, että tämä tulvatasanteen kaivu nyt on niin kuin pelastanut jotenkin tai ollut suora vaikutus, suora kytkös siihen taimenen esiintymiseen, mutta se, että sen uskaltaa sanoa, että nämä toimenpiteet ei ole missään nimessä ollut ainakaan haitallisia. Siellä on ne soraikot nyt vähän puhtaamman näköisiä. Ne on tietysti aina elää se tilanne, että ne on liikkuvia elementtejä puroissa, mutta se, että se kiintoaineen kertymä on sinne nyt ollut vähäisempää ihan konkreettisesti havaittuna. Ja se on tietysti aika olennainen asia sen taimenen lisääntymisen kannalta, että ne soraikot pysyy puhtaampana. Ja sitä kautta pystyy jonkunlaista yhtäläisyysviivaa myös niin kuin tähän hankkeeseen ehdottomasti vetämään, mutta miten suuri se vaikutus on, niin sitä on parempi, ettei sitä lähde tällä tavalla ihan arvioimaan, mutta se, että hyötyjä on kuitenkin sillä tavalla nähtävissä. Tämä kasvillisuuteen liittyvät asiat oli tuossa nimenomaan tuossa Kaisan tutkimuksessa hyvin tärkeitä ja näitä työkalujen kehittäminen siihen suuntaan että millä tavalla siis minkälaista kasvillisuutta voidaan hyödyntää sillä tulvatasanteella, niin sillä pystytään niihin prosesseihin vaikuttaa ihan olennaisestikin. Tuossa tämä esitys varmaankin tulee sitten laajemmin tuonne nettiin, niin tuossa on hyvin näitä taustatietoja, mistä sitten löytyy lisää. Ja tästä on myös tehtiin Syken kanssa yhteistyössä. Syke oli mukana tässä, tehtiin sitten tämän rahahankkeen video sitten tästä Ritopekkenissa, jossa saatiin maanomistaja antamaan omat kommenttinsa myös sinne ja hän on tulossa huomenna myös paikalle ja kertoo omat kommenttinsa sitten myös paikan päällä, että ei jää tällä tavalla vaan niin kuin tämän yhden puolen kuulemaksi tai kertomaksi nämä asiat. Että tässä oli oikein asiallinen isäntä, joka on erittäin realisti ja otti tämä hankkeen suunnitteluvaiheessa sellaisen linjan, että hän on ollut pellepeloton tällä kylällä jo ennenkin, että porukat on tottunut, että hän kokeilee kaikkea uutta ja muuta ja nyt kokeillaan taas uutta ja sitten katsotaan miltä näyttää. Ja tosiaan on ollut ilo sitten, että hän on saanut pitää maineensa kylällä eikä pidetä ihan sitten turhan kokeilijan. Sitten tuossa on Västilän Kaisan esityksestä on sitten myös linkki sinne. Mutta tähän kohteeseen sitten tutustutaan huomenna vähän tarkemmin sillä paikan päällä. Ja jos nyt tulee kysymyksiä, niin voi kysyä, mutta huomennakin kerkee hyvin paljon siellä kohteen äärellä keskustelemaan. Kiitoksia.